Hei! Kun olet onnellisesti vastaanottanut itsellesi oman heinärenki-automaatin, niin tarkista ihan toimitusta vastaanottaessasi, että tuotteessa ei ole silmämääräisesti nähtävissä mitään kuljetusvaurioita. Ei ole mitään naarmuja ja kolhuja ja näyttää sisäpuolelta päällisin puolin kunnossa olevalta. Seuraavaksi aseta automaatti tarhan ulkopuolelle haluamaasi paikkaan. Varmista, että se on tukevasti asennettuna esimerkiksi laatoille tai betonialustalle. Sen voi kiinnittää alustaansa täältä tuotteen mukana tulevien pilarikenkien avulla. Täältä takapuolelta kiinnityksen ja tuennan voi hoitaa siten, että laittaa aitalaudan täältä takapuolelta yhtenäisenä ja ruuvaa täältä nurkista automaatin tukipuihin kiinni, johon on hyvä sitten kiinnittää myös sähkölanka jatkuvana tästä kaapin takapuolelta. Sitten kun automaatti on tukevasti paikoillaan tarhan ulkopuolella, niin avataan tämä tekniikkatila ja poistetaan täältä kuljetusaikaiset suojaukset ajastimen ympäriltä. Näin. Tuotteeseen soveltuva akku ja sen asentaminen. Tuotteessa pitää käyttää jännitteeltään 12 volttista lyijyakkua. Ja esimerkiksi tällainen Ultracellin AGM-akku on ihan luotettava tuote. Ja akun sopiva kapasiteetti on 7 tai 7,5 amperituntia, kuten tämä akku. Silloin sen fyysinen koko on semmoinen, että se mahtuu mukavasti paikalleen tästä tekniikkaluukun oviaukosta. Sitten akun kytkentä vaan niin, että punainen johto akun plusliittimeen ja musta johto miinusliittimeen. Johdot on merkitty tänne tehtaalla valmiiksi. Sitten vaan työnnetään akku tuonne tekniikkatilaan. Kun ajastimen kuljetussuojaukset on irrotettu, otetaan se täältä käteen ja ajastimesta sen verran, että tänne on tehtaalla asennettu tällainen varapatteri CR2032. Tämän patterin tarkoitus on pitää nämä ajastimen kellonajat ja asetukset muistissa sillä hetkellä, jos akkua vaihdetaan, viedään toista lataukseen, otetaan akku irti, niin tämä patteri pitää sen ajan sitten asetusarvot tallella. Meidän omassa käytössä tämä varapatteri on kestänyt vuodesta 2 riippuen vähän olosuhteista ja käytöstä, mutta aika pitkäikäinen patteri se on. Eli ensiksi ajastimen kellonajan asetus. Eli paina lyhyesti PROG-näppäintä. Näyttöön tulo Time-valikko lukee täällä reunassa. Ja aseta tästä kellonaika HR ja MIN painikkeita painelemalla. HR-napista tunnit liikkuu ylöspäin ja MIN-napista minuutit liikkuu ylöspäin. Huomioi, että AM tarkoittaa keskiyöstä keskipäivään, eli 12 AM tarkoittaa 12 yöllä ja 12 PM tarkoittaa 12 päivällä. Kun kellonaika on asetettu, paina taas lyhyesti PROG-näppäintä, jolloin tulee esiin Spin 1-valikko. Ja tällä kellonajalla ohjataan sitten automaatin alintahyllyä. Eli aseta tähän HR ja MIN näppäimillä kellonaika, milloin haluat alahyllyn tippuvan.
Tässä tapauksessa nyt siis alahylly tippuu 12 yöllä. Kun aika on asetettu, paina jälleen lyhyesti PROG-näppäintä, jolleen tulee Spin Time 1 valikko. Ja tämä aika pitää olla 2 sekuntia, jota käytetään alahyllyn ohjaukseen. Paina jälleen lyhyesti PROG-näppäintä, jolla päästään Spin 2 valikkoon. Ja tällä kellonajalla ohjataan keskihyllyä. Tässä tapauksessa keskihylly tippuu 7 aamulla. Paina jälleen PROG-näppäintä. Tulee Spin Time 2 aika ja tämä aika keskihyllylle pitää olla 5 sekuntia. Paina taas PROG-näppäintä. Päästään valikkoon Spin 3 ja tällä ajalla ohjataan ylähyllyä. Ja tässä esimerkiksi nyt ylähylly tippuu 12 päivällä. Sitten PROG-näppäintä ja ylähyllylle määritelty aika pitää olla 10 sekuntia. Paina PROG-näppäintä. Loput arvot voi olla oletusarvoissaan, eli off, Spin 4 off, Spin 5 off, Spin 6 off ja Motor Speed-valikko pitää olla 100%. Tämän jälkeen ajastimen asetus on valmis. Automaatin käytöstä ja huollosta muutama tärkeä seikka. Eli kun täytät automaattia ja nostat hyllyt ylös paikoilleen, niin nosta ne sillä lailla hellävaraisesti, että magneetit ei saa turhan kovia iskuja. Ja muista säännöllisesti puhdistaa magneetin ja sen vastakappaleen tämän lattaraudan pinnat, että magneetti toimii suunnitellusti. Pintojen puhdistamiseen voi käyttää esimerkiksi Teflon spraytä, joka ei heikennä ton magneetin pitovoimaa. Heinärenki automaatti on vankka rakenteinen ja se on suunniteltu kestämään aikaa ja käyttöä Suomen olosuhteissa pihakäytössä. Kaikki osat on suunniteltu siten, että ne on helppo tarvittaessa vaihtaa.